Shalom. Shalom kaikille. Que Dieu nous bénisse ce matin Jumala siunatkoon meitä kaikkia, pour nous avoir donné ce programme, joka on antanut meille tämän ohjelman de nous réunir ensemble ce matin. kokoontua yhdessä tänä aamuna. Car la Bible déclare il est agréable que le frère et Koska sœur Raamattu viennent ensemble. sanoo, että se on hyvä, että veljet ja sisaret kokoontuvat yhdessä. C'est là où l'Éternel déverse sa bénédiction. Se on siellä, missä Jumala lähettää siunauksensa. Voilà pourquoi ce matin nous avons une ferme assurance Sen takia tänä aamuna meillä on vahva vahvistus, que nous demeurons dans la présence de että me Dieu ollaan Jumalan läsnäolossa. et sa bénédiction va couler en nous. Ja hänen siunaukset vaeltaa meihin. Amen. Amen. Je bénis le pasteur de m'avoir donné cette opportunité Mä siunaan pastoria, joka on antanut mulle tämän mahdollisuuden, de me Tomia, tenir devant vous. seistä teidän edessä. Merci pour cette confiance. Kiitos tästä luottamuksesta. Et je bénis aussi toute l'Assemblée Ja mä kiitän myös kaikkia muita kirkon jäseniä. d'avoir laissé vos occupations Että olette jättänyt teidän omat jutut et de venir rendre gloire à Dieu. ja tullut kiittämään ylistämään Jumalaa. Laisse que le Seigneur se souvienne de vous. Että Jumala siunatkoon teitä. Et ce matin, j'ai un court message. Että tänä aamulla mulla on lyhyt viesti. Je parlerai de l'attitude. Mä puhun asenteesta, Parce que c'est une chose que beaucoup de chrétiens n'en ont pas. koska se on yksi asia, mitä monella kristityillä ei myöskään ole. Beaucoup de chrétiens ne réfléchissent pas à ça. Ja monet ei myöskään mieti sitä. Mais la Bible nous demande, Mutta Raamattu pyytää meille, à chaque fois nous nous présentons dans la présence de Dieu, että joka kerta kun me tullaan Jumalan läsnäoloon, nous devons avoir une attitude. meillä täytyy olla tietynlainen L'attitude asenne. d'une bonne position, Niin kuin hyvä asenne l'attitude de croire qu'il est Dieu ja asenne uskoa, että hän on et Jumala il fera des choses meilleures pour nous. ja hän tekee suuria asioita. Nous lisons dans les livres de Romains chapitre 12 verset 2. Luetaan roomalaiskirjeestä luku 12 ja 2. La Bible nous dit ceci: Ja Raamattu sanoo meille ne vous näin. conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Älkää mukautuko tämän maailman menoon, vaan uudistukaa mieleltänne niin, että osaatte arvioida, mikä on Jumalan tahto, mikä on hyvää hänen mielensä mukaista ja täydellistä. Amen. Amen. C'est une recommandation que Paul nous donne, Dieu nous donne au travers de l'apôtre Paul. Et se on niin kuin yksi tämmöinen vaatimus, minkä Jumala antaa meille tai pyytää meiltä Paavalin kautta, De ne pas nous conformer ettei mukautua au siècle présent. tähän maailman menoon. Pourquoi cette interdiction? Et miksi se kielto? Pourquoi cette interdiction? Miksi se kielto? Tout chrétien doit se poser la question et de comprendre Jokaisen kristityn tulee kysyä kysymys ja ymmärtää. pourquoi il nous est évité de nous conformer au siècle Miksi présent. meiltä on vaadittu se, että ei mukautua tähän nykyiseen Mais il maailmaan, nous demande d'être transformés vaan se pyytää meiltä, että me ollaan niin kuin, että uudistutaan mieleltämme, par le renouvellement de l'intelligence, afin de pouvoir discerner quelle est la volonté de jotta Dieu. me pystytään tutkimaan se, että mikä on hyvä ja Jumalan tahdon Premièrement, ce mukaista. qui est bon, Edes se, että mikä on hyvä ensin, ce qui est agréable mikä on oikea, et ce qui est parfait. otollista ja mikä on täydellistä. Alors tout ça se réside dans l'attitude que l'homme a. Ja kaikki se niin kuin on siinä asenteessa, Une mikä personne ihmisellä non on. transformée, non renouvelée, Edes se ihminen, joka ei ole uudisti syntynyt, ne peut pas avoir une bonne attitude. sillä ei myöskään voi olla hyvä asenne. Dès que tu es réveillé ce matin, Edes se, että sä oot herännyt tänä aamulla, tu es réveillé avec une attitude. sä oot herännyt jo tietyllä asenteella. Dès que tu veux faire quelque chose, Jos se, että sä haluat tehdä tu jotain, as aussi une attitude. sulla on myös se asenne sitä C'est asiaa au kohtaan. travers cette attitude Ja sen asenteen kautta, que tu auras la solution à tous tes problèmes. että sä saat myös niin kuin sä saat ratkaisun sun kaikkiin ongelmiin. Paul nous dit ne nous conformez pas au siècle présent, Paavali sanoo, että älkää mukautuko tämän maailman menoon, parce que l'attitude de ce siècle koska sen tämän maailman menon asenne, n'est pas se ei ole, celui de Dieu. se ei ole sen Jumalan Parce que asenteen mukaista. pourquoi? Miksi? Nous ne sommes pas de ce monde. Koska me ei olla tästä Nous maailmasta. sommes des passagers, des Me pèlerins. ollaan niin kuin matkustajia. Nous ne devons pas nous conformer à l'attitude qui est dans ce monde. Meidän ei täytyy mukautua siihen asenteeseen, mikä on tässä maailmassa. Amen. Amen. Dans le monde, Maailmassa tout se passe ici. kaikki tapahtuu päässä. Alléluia.
Dans le monde, tout se passe Maailmassa kaikki ici. tapahtuu päässä. Mais nous qui sommes pèlerins, nous qui sommes célestes, Me, tout se jotka passe ollaan ici. niin kuin taivaallisia, me, jotka ollaan C'est matkustajia, ça la différence entre nous et le monde. kaikki tapahtuu sydämestä. Se on se meidän ja maailman ero. Vous voyez, maintenant, nous sommes dans la période de la pandémie. Me ollaan nyt niin kuin pandemian aikaan, Comme tout se passe ici, koska kaikki tapahtuu päässä. la sagesse de l'homme est limitée. Myös ihmisen ymmärrys ja on rajoitettu. On n'arrive pas à trouver solution par rapport à la situation que nous traversons. Eli ei saada ihan välttämättä sitä ratkaisua siihen, mitä Chacun tapahtuu. passe à sa manière. Jokainen ajattelee omalla tavallaan. La France passe à sa manière. Et Ranska ajattelee omalla La tavallaan, Finlande pense à sa manière. Suomi ajattelee omalla tavallaan, L'Angleterre pense à sa manière. Iso-Britanniakin ajattelee omalla tavallaan. Alors, tous n'ont pas la même idée. Eli kaikilla ei myöskään ole sama idea. La France dit, Eli Ranska sanoo, pour aller au cinéma ou dans un restaurant, il faut avoir un pass sanitaire. jos sä haluat mennä vaikka elokuviin ja muuhun, sun pitää olla semmoinen rokotuspassi. La Finlande est un pays libre. Eli Suomi on vähän vapaampi maa. Nous n'avons pas les mêmes droits. Et meillä ei ole se sama. Tout se passe ici. Eli kaikki tapahtuu Mais päässä. Christ nous dit ceci, Mutta Kristus sanoo nous qui meille, sommes chrétiens, me jotka ollaan nous ne devons kristittyjä, pas nous conformer au siècle me ei présent täydy par rapport aux choses qui mukautua passent dans tähän ce maailman siècle. menoon sen asioiden perusteella, mitä tapahtuu Par maailmassa. rapport à la situation que nous traversons, Ei niidenkään asioiden, mitä me käydään läpi. nous qui sommes transformés, Me, jotka ollaan uudesti nous qui avons une syntyneitä, intelligence renouvelée, me joilla on mukautunut uudesti syntynyt ymmärrys, nous devons passer au-delà. meidän täytyy ajatella ylitse sen. Au-delà, comment? Ylitse sen. Comment? Miten ajatella niin? Alléluia. Parce que Dieu nous a déjà prévu, Koska Jumala on jo ennalta on vous sanonut, donnerait des breuvages mortels, että teille annetaan myrkylliset juomat, mais cela ne vous fera rien. ja ne ei tule tekemään teille mitään. C'est ça l'assurance. Se on se vakuus. C'est ça l'attitude des Se chrétiens. on se C'est ce que nous devons asenne avoir ce kristityn matin asenne. comme Ja attitude. se meillä täytyy Devant olla la tänä aamulla pression, asenteena. devant les obstacles, nous devons comprendre que erilaisten nous avons esteiden Dieu. edessä. Meidän täytyy ymmärtää se, että meillä on Jumala. Alléluia. On peut vous poser la question, Teiltä voidaan kysyä kysymys. jusqu'où voulez-vous aller dans la vie avec Dieu et quelle est la clé vous permettra d'avoir une attitude Että par rapport à mihin vos rêves? mihin asti te haluatte mennä Jumalan kanssa ja mikä on se teidän asenne, mikä asenne teillä on, jotta teidän unelmiin kohden. Le monde vous dira c'est le savoir et la connaissance. Et maailma sanoo, että se on tietämys, Ce sont la réponse. se on se vastaus. Mais c'est quoi l'attitude? Mutta mikä on asenne? Selon le dictionnaire français, Tuon ranskalaisen sanankirjan mukaan, l'attitude elle est définie comme un sentiment intérieur että se on vähän sisäinen tuntemus ou une mentalité tai mentaliteetti, exprimée au travers du comportement. joka tulee esille käytöksen tavalla. L'attitude influence votre façon de penser Että se asenne vaikuttaa siihen tapaan ajatella et vos sentiments. ja myös niihin tunteisiin. Elle révèle votre façon de voir les choses. Ja sitten se herättää se meidän tapa nähdä asioita. Tout est résidé là. Kaikki on siinä, kaikki on siinä. Alléluia. Amen. Vous remarquerez dans les évangiles, Te huomaatte myös evankeliumissa, quand on nous parle de Jésus, kun puhutaan Jeesuksesta, on nous parle de la crucifixion de Jésus, puhutaan Jeesuksen on nous parle ristiinnaulitsemisesta, de la souffrance de Jésus. puhutaan Jeesuksen kärsimyksestä. Et la Bible nous montre l'attitude que Jésus avait. Ja Raamattu näyttää meille, minkälainen asenne Jeesuksella oli. Jésus ne s'est pas lamenté. Jeesus ei nurissu. Jésus n'a pas gardé rancune contre ses adversaires. Ja Jeesus ei myöskään pitänyt pahalla sydämessään Mais il avait une hänen bonne vihollisia attitude. vastaan. Mutta hänellä oli hyvä asenne. Il avait une attitude positive face à l'épreuve, Hänellä oli positiivinen asenne Face à l'oppression. kaikkien ongelmien edessä. face à l'opposition. Kaikkien vastustajien. Il aurait pu facilement réagir négativement Hän ei reagoinut niin, ou céder à l'offensive. Ou céder. tai antaa periksi niille kaikille, mitä hänelle tehtiin. Mais il n'a pas cédé. Mutta hän ei antanut periksi. Il était resté constant Että hän pysyi lujana. par rapport à l'attitude qu'il avait. Että sen asenteen perusteella, mikä Comme on a hänellä défini on. l'attitude, c'est le sentiment intérieur. Kuten sanottiin, että asenne on sen sisäinen tuntemus.
Alléluia. Ou une Amen. mentalité exprimée. Tai mentaliteetti, joka on L'homme niinku, par rapport à ses besoins doit avoir un sentiment à lui. että jokaisella ihmisellä välillä voi olla semmoinen niin kuin tuntemus sisällään. Voilà pourquoi Paul nous dit, Sen takia Paavali sanoo, si vous voulez connaître les choses que Dieu a préparées pour vous, jos te haluatte tietää niitä asioita, mitä Jumala on valmistanut teille, vous devez avoir une intelligence renouvelée. teidän täytyy uudistua Alors cette mieliltään. intelligence-là, le monde ne comprendra pas Ja se uudistusmieli, niin se maailma ei tule ymmärtämään sitä, parce qu'ils n'ont pas connu le Saint-Esprit. koska ne ei tunne pyhää henkeä. Parce que Jésus a dit, vous recevez un esprit venant du ciel, Koska Jeesus sanoi, että te saatte hengen, joka tulee taivaalta. l'esprit que le monde ne connaît pas. Ja henki, jota maailma ei tunne. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Que Dieu permet à l'Église de comprendre ces choses. Että Jumala antako meille kirkolle sen mahdollisuuden Dans ce ymmärtää temps de näitä la fin, asioita näiden niin kuin loppujen aikoina. Chacun de nous doit chercher la transformation, renouveler l'intelligence, Jokaisen meistä täytyy etsiä se niin kuin uudistus, että uudistua mieleltään. vivre la métanoïa. Elää sen Grec, metanoiaa. métanoïa. Se on kreikaksi metanoiaa. Amen. C'est au travers la transformation de Dieu que tu comprendras beaucoup de Et choses. se on sen niin kuin uudesti syntymisen kautta sä ymmärrät monia asioita. Nous connaissons tous l'histoire de la femme qui avait la perte de sang. Me tiedetään kaikki sen naisen tarina, joka kärsi verenvuodosta 12 vuotta. Cette femme Se nainen, avait tout perdu. hän oli menettänyt kaiken. Elle avait tout dépensé Hän oli niin kuin tuhlannut kaiken rahan par rapport à l'intelligence de ce monde. niin kuin sen maailman ymmärtämisen Il a kautta. consulté le médecin, Hän meni lääkäreihin il a consulté tout le monde, ja kaikkea mitä pystyy. mais il n'a pas trouvé solution. Mutta hän ei saanut sitä Mais ratkaisua, le mitä jour où hän elle a pu tarvitsi. transformer Mutta pour se päivä, renouveler kun son hän intelligence, uudisti sen quand elle a ajatukset, entendu parler de Jésus, hän kuuli, kun puhuttiin Jeesuksesta, elle s'est dit en elle-même, ja hän puhui itsessään sisällä. j'irai voir cet homme Mä menen näkemään tämän et je le ihmisen toucherai ja mä kosketan et je serai guéri. ja mä parannun. D'où est venue cette intelligence? Mistä tuli tämä viisaus? Que si je touche l'habit de cet Että homme, jos mä kosketan tämän ihmisen vaatteen, je serai guéri. mä parannun. C'est au travers le renouvellement de l'intelligence Se on siitä niin kuin, mielen uudistumisesta et de la foi que la personne ja a. uskosta, mikä sillä ihmisellä on. Et vous verrez l'accomplissement des choses. Ja siinä näkyy sen niin kuin asioiden täyttymisen. Nulle part dans la Bible, Missään Raamatussa on nous a dit qu'une personne avait touché l'habit de Jésus et était guérie. ei sanota, että joku oli koskenut Jeesuksen vaatteessa ja oli parantunut. Mais d'où est venue cette idée à la femme? Että mistä tuli se ajatus tälle naiselle? Nous devons nous poser la question. Että meidän täytyy kysyä kysymys. Parce que les disciples ne savaient pas prier, Että opetuslapset ei osannut rukoilla. mais ils ont demandé à Jésus, apprenez-nous à prier. Ne pyysi Jeesukselta siltä, että opeta meitä Mais rukoilla. la femme n'avait pas vu Jésus guérir une personne en touchant ses vêtements. Että se nainen ei nähnyt Jeesusta parantavan ihmisen koskettaen sitä Mais elle Jeesuksen a vaatetta. cru en elle. Mutta hän uskoi häneen. Si je la touche, Että hän uskoi, että jos mä kosken je serai guéri. hänen vaatteeseen, mä parannun. C'est ça l'attitude que tout chrétien doit avoir. Ja se on se asenne, mikä jokaisella kristityllä täytyy olla. Hébreux chapitre 11, verset 6. Eli hebrealaiskirje luku 11 ja 6. La Bible nous dit, or sans la foi, il nous est impossible de lui être agréable. Car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Mutta ilman uskoa on mahdotonta olla otollinen, sillä sen, joka Jumalan tykö tulee, täytyy uskoa, että Jumala on ja että hän palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Deux choses 2 asiaa, qui ciblent ce passage. jotka on niin kuin tuossa, Or sans la foi, mutta ilman uskoa, il nous est impossible de lui être agréable. että se on mahdotonta olla otollinen Amen. Jumalalle. Car il faut que Koska- celui qui s'approche de Dieu croit Koska sen, joka lähestyy Jumalaa, sen täytyy uskoa, que Dieu existe. että hän deux verbes. on olemassa. Croire et exister Se 2 verbiä, uskoa ja olla olemassa, englobe yhteen ou attire
tai niin kuin vetää, le miracle de Dieu. että ne yhdessä ne vetää puoleensa Jumalan ihmeitä. Tu ne peux pas t'approcher de Dieu Sä et voi lähestyä Jumalaa sans croire. ilman, että sä uskot. Alléluia. Amen. Si nous sommes venus ce matin ici, Jos me ollaan tultu tänä aamuna tähän, parce que nous croyons que Dieu existe. koska me uskotaan siihen, että Jumala on Au olemassa. travers son existence maintenant, Mutta sen olemassaolon kautta doit se passer quelque chose en nous. edes jotain täytyy tapahtua meissä. Alléluia. Amen. La transformation Edes se uudesti syntyminen, se est pour les muutos. personnes qui croient. Ja se on niille ihmisille, jotka uskoo. La transformation Edes se uudesti syntynyt, nous permet Se de voir muutos. au-delà. se antaa meille se mahdollisuuden nähdä ylitse. La métamorphose. Että se on metamorfoosi. Alléluia. Donc, un chrétien qui n'est pas métamorphosé Edes se kristitty, joka ei ole metamorfosoitunut, n'a pas encore atteint la dimension de comprendre que Dieu existe. siellä ei ole se ei ole vielä saattanut sen siihen tasoon. Se ei ole vielä tullut siihen tasoon, että se uskoo, että Jumala on olemassa. Alléluia. Est-ce que quelqu'un me comprend ce matin? Että ymmärtääkö joku mua? Alléluia. C'est ça la base du christianisme. Että se on sen niin kuin kristin uskon perusta. De croire que Dieu existe. Että uskoa se, että Jumala on olemassa. Si nous croyons Dieu existe, Kun me uskotaan, jos me uskotaan, että Jumala on cela olemassa, nous pousse à reconnaître qu'il est le rémunérateur de ceux qui les että se recherchent. myös niin kuin antaa meille sen mahdollisuuden se, että hän palkitsee ne, jotka uskovat. Että se antaa meille sen mahdollisuuden uskoa, että hän palkitsee ne, jotka uskoo. Alléluia. Celui qui ne croit pas en Dieu, Se, joka ei usko Jumalaan, comment peut être-il rémunéré? että miten hän saa palkintonsa. Là où tu travailles, Että siellä, missä sä työskentelet, tu crois à ton entreprise, että sä uskot siihen sun yritykseen. tu crois aux personnes qui t'ont engagé. Sä uskot myös niihin ihmisiin, jotka on niin kuin palkannut sut. Après le travail que je fais, Että tämän työn jälkeen, minkä mä teen, ils vont me payer. että ne maksaa mulle. Alléluia. Amen. Si tu ne croyais pas à cette personne, Jos sä et uskoisi siihen ihmiseen, tu leur demandais, payez-moi avant de travailler. sä pyytäisit sun palkkaa ennen kuin sä työskentelisit. Alléluia. Mais si tu attends, après un mois, tu travailles d'abord. Eli sä odotat, että sä työskentelet ensin kuukauden, Après le travail, ja sen työn jälkeen sä tu saat seras sen. rémunéré. C'est la même chose que nous les chrétiens. Ja se on sama asia myös Nous meille devons kristityille. d'abord croire. Meidän täytyy ensin uskoa, Donc, le croire là, että se usko siinä, c'est un travail. se on työ. Après ce travail de croire, Sen uskomisen työn jälkeen, nous serons rémunérés. ja sen jälkeen meitä palkitaan. Mais si cette croyance n'est pas en nous, Mut jos se usko ei ole meissä, donc nous sommes comme des touristes dans la että me ollaan niin kuin turisteja Jumalan talossa. Alléluia. Mais dans la maison de Dieu, il ne faut pas qu'il y ait des touristes. Koska Jumalan talossa ei pitäisi olla Dans turisteja. la maison de Dieu, il y a des enfants. Jumalan talossa on lapsia. Parce que Jésus-Christ est notre frère aîné. Koska Jeesus Kristus on meidän, Il est le Fils de Dieu. se on Et par Jumalan lui, esikoinen. Ja hänen kauttaan nous sommes venus des co-héritiers de me Christ. ollaan niin kuin kanssaperiviä Nous Kristuksen sommes aussi kanssa. des enfants dans la maison de Me Dieu. ollaan myös niin kuin lapsia Jumalan talossa. Alléluia. Amen. Alors comme nous sommes aussi enfants, Ja koska me ollaan myös lapsia, nous avons droit à la maison. meillä on myös niin kuin oikeus siihen Nous avons droit taloon. à l'héritage du Père. Meillä on oikeus siihen perintöön. Alléluia. Amen. Quel est notre héritage? Quel est Mikä on notre se part? meidän perintö? Nous avons droit à la délivrance. Meillä on oikeus siihen deliverance. Nous avons droit à la délivrance. Meillä on oikeus siihen parannukseen. Nous avons droit à la guérison. Meillä on oikeus siihen vapautukseen. Nous avons droit à la bénédiction. Ja myös meillä on oikeus siunaukseen. Nous avons droit à la réussite. Meillä on oikeus myös niin kuin menestykseen. Nous avons droit à tout héritage qui se trouve dans la maison de notre Père. Meillä on oikeus kaikkeen siihen perintöön, mikä löytyy meidän isän talosta, Parce que nous sommes fils. koska me ollaan lapsia. Amen. Amen. Parce que nous sommes fils. Koska me ollaan lapsia. Voilà pourquoi Paul nous demande Sen takia Paavali pyytää meiltä toi, ne vous conformez pas au että siècle, älkää mukautuko tämän maailman mais mukaan, soyez renouvelés, vaan transformés, uudistukaa mieleltänne, afin de pouvoir discerner. jotta te tiedätte. C'est l'intelligence nouvelle
Että se on niinku uusi ymmärrys, qui nous permet de discerner la volonté de Dieu. joka niinku saattaa meidät niinku tutkiskelemaan, mikä on se Jumalan tahto. Alléluia. Amen. Car beaucoup des enfants, beaucoup de chrétiens n'ont pas l'esprit de discernement. Et koska monella lapsella niillä ei ole sitä niinku tutkiskelun henkeä, Parce qu'ils n'ont pas encore été renouvelés. koska ne ei ole vieläkään niinku ne ei ole vieläkään muuttunut, Pour uudistunut. discerner la volonté de Dieu, Jotta sä ymmärrät sen, jotta sä voit tutkiskella sen Jumalan faut tahdon, la transformation. että täytyy tulla se Et je crois que uudesti ce matin dans syntyminen, cette se église, muutos. Ja mä uskon siihen, että tänä aamuna tässä kirkossa Je parle aux personnes transformées. mä puhun ihmisille, jotka on uudesti Et le syntyneitä. Dieu que nous servons ce Ja matin, se Jumala, jota me il permettra à palvellaan, tout et chacun de nous se niin kuin antaa se mahdollisuuden kaikille meille, de discerner sa volonté, edes niin kuin tutkiskella hänen ce tahtoaan. qui est bon, Se, mikä on hyvää, agréable otollista et parfait. ja täydellistä. Et cela nous permettra maintenant Ja se antaa meille, de marcher dans la droiture, se antaa meille se oikeuden kulkea de ne pas niin nous kuin conformer au oikeudessa. siècle présent. Ei mukautua tähän maailman menoon. Alléluia. Amen. Parce que nous voyons tous le monde, comment se passe, nous voyons tout ce qui se passe dans ce monde aujourd'hui. Me nähdään kaikki, mitä tässä maailmassa tapahtuu tänä päivänä. La cruauté a pris la place, Että se niin kuin, pahuus on ottanut la vallan. méchanceté a pris la place. Että se ilkeys on ottanut vallan, on ottanut paikan. Amen. Amen. On ne sait plus où allons-nous. Et me ei tiedetä tavallaan, mihin me mennään. Il est facile à un homme de tuer son prochain. Et se on paljon helpompi kuin jonkun läheisen ihmisen tappaa niin kuin sen läheistä. C'est très facile à quelqu'un faire du mal à l'autrui. Että niin kuin niin kuin joku tehdä toiselle ihmiselle pahaa, se on nykyään tosi helppoa. C'est ce siècle présent. Se on tämä niin kuin nykyinen C'est ce maailma. siècle présent. Se on se nykyinen maailma. Voilà pourquoi Dieu nous a avertis dans... Koska sen takia Jumala on niin kuin meitä jo varoittanut edeltä. Ne vous conformez pas à ce siècle. Että älkää mukautuko tähän maailman menoon. C'est une interdiction. Että se on niin kuin kielto. Comme les Français disent, un homme averti en vaut deux. Että niin kuin ranskalaiset sanoo, että se joka on niin kuin varoitettu, niin se käy edellä. Amen. Donc nous étions déjà avertis Että meitä ollaan jo varoitettu. avant que ces choses arrivent au Että monde. ennen kuin ne kaikki asiat Alors tapahtuvat. un homme averti sait où se cacher. Että hän, joka on varoitettu, niin hän tietää myös se, että mihin La piiloutua. Bible nous dit que notre seul refuge, Että Raamattu sanoo, meidän ainoa niin kuin karkuunmenopaikka c'est Dieu. on Jumala. En dehors de lui, Että hänen ulkopuolella il n'y a point de sécurité. ei ole turvaa. Il n'y a pas des endroits sûrs à se cacher. Ei ole mitään niin kuin turvallista paikkaa tai Et je vahvaa crois paikkaa. aussi- Ja mä uskon vahvasti Face à cette pandémie, tämän pandemiankin suhteen. nous qui croyons en l'éternel, Me, jotka uskotaan Jumalaan, nous sommes sécurisés. me ollaan niin kuin, turvattu. Nous sommes protégés Me ollaan suojattu par sa main puissante. hänen vahvan kättensä Car c'est clair et net. ansiosta. Koska se on selkeää. Il tient le monde entre ses mains. Hänellä on koko maailma käsissään. Même si le monde peut tergiverser, Et vaikka se maailma niin kuin, kiermurtelisi, lui il est assis. että hän on siinä. Avant il dit, lui il Hän est assis. istuu. Lui il est assis, Hän istuu tranquille. rauhassa. Il sait quand il dira son dernier mot. Ja hän tietää, milloin hän sanoo hänen viimeisen sanansa. C'est lui qui a les derniers mots. Että hänellä on se Le viimeinen sana. médecin peut faire les Että recherches. lääkärit voi tehdä kaikenlaisia scientifiques peuvent se tutkimuksia. consulter. Le président peut se consulter. Että presidentit voi tehdä kaikenlaisia Mais le dernier juttuja, mot mutta se viimeinen sana, viendra de lui. se tulee Jumalalta. Amen. Hein? Amen. Voilà pourquoi il nous est demandé Sen takia hän pyytää meiltä, de ne pas avoir peur. että älkää olko peloissaan. Gardez une bonne attitude Että säilyttäkää se hyvä asenne. devant la situation que vous traversez. Että ihan sama minkä tilanteen, minkä te kuljette nyt läpi tai käytte. Vous savez, nous avons prié dans notre église. Meillä on rukous meidän Nous avons kirkossa. demandé à Dieu, Me pyydettiin Jumalalta, comme c'est toi qui es le rémunérateur koska sä oot se, joka palkitsee de ceux qui te niitä, cherchent. jotka etsii sinua. Nous te demandons, Jésus, Me pyydetään sua, dans Jeesus, notre assemblée, meidän kirkossa. personne ne mourra du Covid. Kukaan ei tule kuolemaan koronaan. Nous croyons, Me uskotaan siihen, personne ne mourra du Covid. että kukaan ei tule kuolemaan koronaan. Même si quelqu'un de Vaikka nous attrapait corona, joku saisi koronan, le Dieu que nous servons että se Jumala, jota me palvellaan, guérira. parantaa sen.
Maintenant, c'est l'attitude que l'homme Se doit on se asenne, jota ihmisellä täytyy olla. Si une personne est clouée au lit dans un hôpital, Jos ihminen on niin kuin sängyssä, sairaalan sängyssä kiinni, s'il est fatigué de la maladie, se on väsynyt sairaudesta de la souffrance, ja kärsimyksestä. il demande quoi? Mitä hän pyytää? La mort. Kuolemaa. Mais si une personne a une mentalité forte, Jos hänellä on niin kuin kova mentaliteetti, il dira à Dieu, hän sanoo Jumalalle, je vais quitter cet endroit. mä haluan pois tästä paikasta. Parce que c'est le sentiment qui est au-dedans de lui. Se on se, niin kuin, se tunne, mikä on hänen De ne sisällään. pas rester à l'hôpital Että ei jäädä siihen et de sairaalaan, rentrer chez moi. vaan lähteä takaisin mun Tout kotiin. dépend de toi. Että kaikki on niin kuin susta kiinni. Tout dépend de moi. Kaikki on musta kiinni. La manière dont je pense, Se, miten mä ajattelen, la manière dont je réfléchis, se, miten mä niin kuin ajattelen, dépend de moi. se on Voilà musta pourquoi ce kiinni. matin j'aimerais inviter quelqu'un Sen takia tänä aamuna à mä haluan prier kutsua Dieu. jonkun rukoilemaan Jumalaa. de nous donner une bonne attitude Että Jumala antaa meille hyvän asenteen devant les épreuves, niin kuin erilaisten asioiden devant les edessä, circonstances difficiles. erilaisten vaikeiden tilanteiden edessä. De ne pas céder. Että ei anna periksi. Jésus a dit à Bartimée, Että Jeesus sanoi Bartolomeukselle, que veux-tu que je fasse de toi? mitä sä haluat, että mä teen sulle. Mais Jésus voyait que Bartimée était aveugle. Jeesus näki sen, että Bartolomeus oli Mais il lui pose la question, sokea. que veux-tu que je fasse de toi? Mutta hän kysyi, että mitä sä haluat, että mä teen Cela sulle. viendra de toi. Se tulee se susta. Bartimée lui dira, je vais voir. Bartolomeus sanoi hänelle, että mä haluan nähdä. Alléluia. Amen. Jésus posa la question aussi Ja Jeesus kysyi, à l'homme de Gadara, että niin kuin, le fou de Gadara. että se Kadaran, Cet homme vivait Se dans joka oli- dans les sépulcres, vivait dans les cimetières. se joka asui hautausmaalla. Il ne pouvait pas vivre avec les gens. Että hän ei pystynyt asumaan ihmisten kanssa. Quand Jésus le voyait Ja ainsi, kun Jeesus näki sen, il lui posa la question, hän kysyi, qu'y a-t-il entre toi et moi? että mikä on meidän välillä. Alléluia. Amen. Nous devons nous poser la question à la maladie, Meidän täytyy kysyä myös sairaudelta, qu'y a-t-il entre toi et moi? mikä on niin kuin meidän välillä. Nous devons poser la question aux pauvretés, Meidän täytyy kysyä myös köyhyydeltä, qu'y-a-t-il entre toi et mikä moi? on meidän välillä. Donc nous avons le pouvoir de poser la question Meillä on se niin kuin valta kysyä kysymys. aux choses qui ne semblent pas marcher dans ta vie. Että ne asiat, mitkä ei niin kuin näytä menevän oikein Bible sun elämässä. dit. Raamattu sanoo, Tout est au pouvoir de la langue. että kaikki on valta alkaa La vie et la mort sont au että pouvoir de la langue. elämän ja kuoleman valta on sun suussa. C'est toi qui as le pouvoir Sulla on se valta, de dominer. että niin kuin dominoida. Est-ce qu'il y a des personnes malades ce matin ici? Onko täällä sairaita ihmisiä tänään? Est-ce que vous croyez que Dieu peut faire quelque chose dans vos vies? Ja uskotteko, että Jumala voi tehdä jotain teidän elämässä? Si vous lisez Hébreux 11:6, Jos te luette hebrealaiskirjan luku 11 ja 6, confessez ça comme votre prière. niin tunnustakaa se Seigneur, je teidän m'approche. rukouksena. Sanokaa, että Jumala, mä tuun teidän, mä Avec lähestyn une ferme sua assurance. vahvan vakuuksen kerran. Je crois que tu es Dieu Mä uskon sen, että sä oot Jumala et que tu existes ja sä oot olemassa et tu es capable ja sä pystyt de guérir une personne malade. yhden ihmisen, joka on sairas. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est ça un esprit de guerrier. Se on sen niin kuin voittajan La Bible dit la vie est un henki. combat. Et Raamattu sanoo, että elämä on taistelu. La vie est un champ de bataille, Elämä on niin kuin taistelukenttä. n'est pas un terrain de jeu. Se ei ole mikään niin kuin leikkikenttä. Dans ce siècle-ci, Et tässä, niin kuin, tässä maailmassa tout se passe par l'esprit. että kaikki tapahtuu niin kuin hengellisten kautta. Si tu perds dans l'esprit, Jos sä pelkäät, tu peux, au poli, jos sä häviät hengellisesti, physiquement aussi tu perdras. myös niin kuin fyysisesti sä menetät. Sä häviät. Alléluia. Tout commence par l'esprit. Että kaikki alkaa ensin hengellisesti. Voilà pourquoi il nous est demandé Sen takia meiltä pyydetään d'avoir une intelligence renouvelée, niin kuin, niin kuin uudistua d'être mieleltämme, transformé olla niin kuin uudesti syntyneitä, pour vaincre ce siècle présent. jotta me voidaan voittaa tämän nykyisen maailman. Vous savez, l'Église d'aujourd'hui Kirkko tänä päivänä ne devrait pas être ainsi. ei pitäisi olla niin kuin on. L'Église d'aujourd'hui Että se kirkko tänä päivänä doit manifester la puissance de Jésus-Christ. pitäisi niin kuin tuoda esiin se Kristuksen voiman.
Parce que Dieu a donné sa vie koska Jumala antoi elämänsä, pour que le monde sache jotta maailma tietää, qu'il y a un Dieu quelque part. että on Jumala jossain. Trop de maladies à l'église, Ja tosi paljon sairaita kirkossa, trop de problèmes à l'église, tosi paljon ongelmia kirkossa, parce que nous n'avons pas la foi. koska meillä ei ole sellaista uskoa. Mais or, sans la foi, Mutta ilman uskoa, il nous est impossible de lui être agréable. että meillä on vaikea olla otollinen Jumalalle. C'était ça mon message de ce matin. Se on se mun viesti tänä aamuna, Ayez une bonne attitude. että teillä olkoon hyvä asenne. Il y a des personnes qui sont faibles, On ihmisiä, jotka on heikkoja, mais la Bible nous demande mutta Raamattu pyytää meiltä, ceux qui sont forts, ne jotka on vahvoja, soutenez les faibles. niin kuin tukea Et les niitä, jotka faibles on. disent eux-mêmes, Ja heikot sanoi itse, nous sommes forts. että me ollaan vahvoja. Alléluia. Amen. Que les faibles disent quoi? Ja että heikot sanoo, että me ollaan vahvoja. Qui sont forts. Alors si vous déclarez ces choses, même devant l'ennemi, Että jos te niin kuin tunnustatte näitä asioita jopa vihollisen edessä, il aura peur de vous. hänellä tulee olla pelko teihin. Mais si vous acceptez votre faiblesse, Mutta jos te hyväksytte se teidän heikkouden, il dominera sur vous. hän dominoi ylitse teitä. Cela dépend de l'attitude que vous avez. Ja että se, niin kuin se on siitä kiinni, minkälainen asenne sulla on. Que Dieu bénisse sa parole ce Ja että matin. Jumala siunatko hänen sanansa Et tänä que cette aamuna, parole nous fasse du bien. että tämä sana tekee meille hyvää.